Saa olla mukana sitten heti kun tunnistaa laulun. Tässä on vähän muutettu sanoja, mutta ei kovin radikaalisti. Oi räpsä, katso sinun päiväs koittaa. Yön uhka karkoitettu on jo pois. Ja aamun keuru kirkkaudessa soittaa. Kuin itse taivaan kansi sois. Yön vallat aamun valkeus jo voittaa. Sun päiväs koittaa, oi kultainen. Oi nouse räpsä, nosta korkealle. Pääse pelöimä suurten muistojen. Oi nouse räpsä, näytit maailmalle. Sä että karkoitit orjuuden. Ja ette taipunut sä sorron alle. On aamus alkanut kultainen. Okay. Annina, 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 Oi, oi. Nyt. Ai. Annina, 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 Oota. Annina, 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 Annina. Se vähän löysää oli, mutta no. Se on myöhäistä, kato. Ja ootko sä tuomari vai? Sä otat siitä vielä. Mä luulen täällä. Annina on löysä pois sieltä. Ai jäi päällekkäisiä sormia näitä. Vai sitten tosi niinku leveellä vai? Niin. Ai leveä. No ei ehkä niin. Ei kun tiukka. Tipauttaa sen, kun se kierrittää sen 3 kertaa tästä. Mitä kierritää? Ei kun kierrätetään. Ei, tää on kyllä oikeesti aika menee. Nytkö Jarkko yhden pissen? Mulla on kaljat loppu. Okei. Räpsä, tytöt. Räpsä, tytöt. Noniin, okei. Riittää. Ai. Eiks nyt heitetä ilmaa? Ei pyöräytetään. Meillä päin heitetään ilmaa. Heitä ilmaa vaan. Teillä päin. Tehän mä saa tätä... Pitää pyöräyttää. No mut sit se on häviä. Mulla pitää pyöräyttää tästä yli. Ei nyt sä vaihoit. Now he's playing about half an hour a gig, or is it so? Maybe something. Something like that. So this is a dark techno skene. Sävelsin tämän tosi nopeasti, koska sä tämän hienon Hansikkaan, niin sen takia tietysti kiitos sävellysmusiikin teille ja toivon, että pidätte tästä. Yeah! Onkohan noi valot? Pitäisikö nämä valot laittaa pois? Valot. Entäs toikin?
Joo.